Moi vaan kaikille, mun OBS ei oo auki. No niin, nyt. Mitä? Tai siis se oli mulla pienenä, niinku et mä en nähnyt tota esikatselua. Joo. Me pelataan Hunger Gamesia Deatankaan Mindplexissä. Oikein hyvää päivää. Me ei ollut pelattu hetki aikaa Hunger Gamesia. Ei ollakaan, on sit 2 viikkoa ehkä mennyt suunnilleen. 2 viikkoa about, joo. Nyt pelataan. Nyt me vaan pelataan. Sun taakses. Sun taakses lähetään. Mä näen sut tosta alusta. Joo. Sinne suuntaan. En saanut yhtään mitään Mä sain kengät ja raakaa pihviä. Juu, niin se. Mä oon raaka mies, niin mä saan raakaa pihviä. Raahalle miehelle raat evät. Raaka mies ja raat huvit. Raat lihapirkat. Mitä? He. Raahat. Graham. I like my steaks like I like my women raw. Mitä? Tossa ei ole yhtään mitään järkeä, mutta hei, siinä oli chesti. Se oli tyhjä ainakin. Sä olit chestistä tyhjä. Meidän pitää jostain nopeasti vesikylään. Ootko sä... Seuraaks mua joku? Ei, se ei jäi seuraa enää. Nice. Se päättyy, että se kattoo, että ei vittu, tossa menee data, että en varmaan seuraa. Mä sain kompassin, niin sit kun me ollaan siinä vaiheessa, niin voidaan helposti nähdä, että tuleeks joku meidän kimppu. Kyllä. Nyt aletaan vaan luttaa mennä taloja. Mä en ole varmaan, kun mulla on tää mun facecami nyt. No mä en ole varma, että onko tää ihan hyvä idea, että mä laitan mun kirkasvalolappu tossa vieressä. Älä jumalauta, kun mä olin menossa. Joo. Kirkasvalolappu vieressä. Ja tiedät, se paistaa mua suoraan silmään. Musta tuntuu siltä, että joku polttaisi mun silmiä. Saiks sä muuten asetta? Mulla on sulle aset saanut. En saa. Joo, varo. Tuolla on paljon ihmisiä. Appapaa, nyt mulla on swordi. Tää joku jaksee taloon. Mä oon sen takana ja sä aukasee chestiin. Se ei tiedä yhtään, että mä oon täällä. Mä tapoin sen. Wrecked him. Mä tapoin sen jo. Stoneaks. Mitäs mä... Ei kun aivan silloin oli koira, sen takia mä katsoin, että sieltä olisi tullut 2 ihmistä. Mut no okei, nyt sieltä tulee lisää. Mennään tänne piiloon. Juu. Onko ei meidän piiloon kannata mennä? Meidän kannattaa... Eikö mä menen luuttaa? Ehkä me vaan... Piiloon. Silloin on huono kamaa, varo lunta, me kyllä saadaan se, jos me vaan mennään. Mennään. Let's go! Let's go! Attack him! Aikoiks oikeesti tapella? Onko? Hei, missä? Älä mua lyö, se sattuu. Mitä? Jatketaan vaan tätä luuttaamista. Jos tänne tulee vieläkin jotain, niin tapetaan vaan kaikki. Let's just kill everybody. That's the plan, hei, mate. Mä sain bovi. Onks sulla bovikitti? On itseasiassa. Mut mulla saat... Ei ku ei oo omaa bovi. Onks arvet? On mulla pari. Mulla on, kato siinä kitin mukana, saa automaattisesti arveita ajan kuluessa. Olen... Ei ku oli mulla. Oho. Mä muistelinkin, että mulla oli bovi. Kyllä mulla oli. Mut tos on sulle onki, jos sä tarvitset. Joo, no mäkin saan nyt arveita. Juu, nise. Täältä tulee lunta. Lähetään. Äkkiä. Mistä tulee? Tuolta, ulkoa, mapista. Mihin menit? Jonnekin poispäin vaan. Poispäin vai? Jonnekin taloon. Tää ei välttämättä ollut hyvä talo. No, mihin sä oikein meet? Mä oon jossain talossa. Mä oot siellä, mä oon täällä rannalla. No mä tuun sinne päin koko ajan. Ei se niin nopeasti se lumi tuu. Mä ajattelin, että pikkuhiljaa kannattaa alkaa niinku liukenemaan. Mä luulen, että sä panikoit. Ainahan täältä pääsee pois. Mulla on vielä chestejä kato tsekkaamatta. Vähän ruokaa. Hyppää. Se oleminen. Joo. That's me, boy. Mulla on ihan hyvät kamat. Joo, nyt mullakin on yllättävän hyvät kamat. Nyt meidän kannattaa lähteä pois niinku kunnon. Käy nopea kyykyssä, niin mä katon ton lähimmän pelaajan. 100 blokkia suunnilleen tonne suunta. 100 blocks to the... I have no idea which direction. To the north. To the north. Nortti on täällä. Nortti. Täältä saa punaista norttia. Vain täältä. Jokin sinne unelma suunta. Punainen nortti. Vain täältä suunnasta sitä saa. Mikä täällä? Saaks täältä sinistä norttia? Ei täältä semmoista. Pelkästään ei punaista. Ei siis sinistä norttia. Pelkkää punaista norttia. Alkuperäinen North. North State tupakka. Jep. Hei, kohta pitäis tulla toi supleroppi tähän mun kompassiin. Mut taas mapissa tulee melkein aina tohon yhteen paikkaan. Se tulee kompassiin niinku kiinni, okei. Jop. Se tippuu niinku tohon mun kompassiin. Se vaan tulee. Supleroppi incoming. 200. Ai, varo! Ai, apua! Tule! Nopee! Sillähän on Iron miekka. Tuottaa mit. Take what you can, give nothing back. Äläkä huku. Hei, siellä oli Mä otin sen. Siinä oli Sharpness 1, eiku knockback. Oho. Hei, mut sillä on Iron Axe. No, tuuttaamaan. Mä sain sen, mä voin antaa sen sulle, kun noustaan tosta pintaan.
nostaa pinta. Mulla jäi yksi heltti, mulla jäi yksi heltti. Mä vaan aloin kuulemaan, kun... tuuks se tänne? Mä vaan aloin kuulemaan, kun jotain lyödään. Siinä mä olin silleen, että sä olet kyllä varmaan siinä. Siinä mä vaan käännyin ja olin silleen, täällähän on mies. Nyt se sublydroppi, se on 200 blokkia vestiin. Mihin päin sä menit? Tänne jokeen alaspäin niinku, sinne minne me oltiin menoskin. Ah, sinne alkuperäiseen suuntaan. Juu. Mä vaan yhtäkkiä säkään, että mistä mä otan oikein hittiä. Siinä on äijä enchanted yli miekalla. Mä katsoin, että sillä oli timantti miekka. Mä vaan löysin tätä nopeasti taaksepäin ja yritin juosta pakoon. Ja sit sä tulit ja pelastit mut. Me missattiin toi sublydroppi, mut sille ei varmaan kauheesti oo väli. Tos on muuten kompassi sulle, jos sä tarvit. Meillä on niin hyvät kamat, että kyllä me pärjätään ilman yhtäkämästä sublydroppia. Mulla kyllä oli kompassi, mutta joo. Ei, täällä oli chesti jossain, vaan oliks sä... Käy nopea kyykky. Mä kuulin chestin aukasen. Sata blokkia. Mistä mä kuulin sen? Aukasitko sä chestin? Mä aukasin chestin. Aha, ihan kuin se olis kuullut tuolta edestä päin. Näinäköhän sitten. Sen takia mä olin silleen, että täällähän on jossain ihminen. A human being arrives. Ihminen Minecraftissa, mitä on tämä? Meidän pitää päästä jotenkin tästä niinku ylös. Tää on niinku varmaan paras paikka, mistä mennä. Eikö hei? No joo, tässä pitää. Oho, mähän onnistuin. Sitten tästä... Pääseekö siitä? Pääsee. Mut tässä toi oli aika onnekas, että mä tein ton hypyn. Miten sä pääsit tästä? Mä niinku menin siitä. Näin. Niin. Täällä on tää chesti, mut mä oon ihan varma, että on lootattu. Katotaan nyt silti. Joo. It's gone, mate. Me myöhästyttiin. It's gone. They don't want you to have it. Käy nopea kyykky. Lähdetään metsästään seuraavaa tyyppiä. 100 blokkia. Miksi kaikki juoksee meitä karkuun? Ne tietää. Ne kattoo tätä listan. Ei. Master data. Että nää kaverit rekkaa. Ne vaan rekkaa niin pahasti, että niin on pakko joista pakoa. Täällä on kaksi tyyppiä, ketkä ei oo tiimissä. Käydään siivoamassa. Siivousryhmä saapuu. Joo. No niin, nyt silloin. Lovi HP:t ja... Se koitti niinku jäädä tappele. Tai siis niinku se sillä kävi mielessä, että se jäis tappelemaan, mut... Airon kypärä. Joo, no mä jahtaan täältä tätä miestä. Mulla on vaan, kun mulla on tää mun knockback-miekka, niin tää ei varmaan kauheesti tykkää tää jahtaustilanne siitä. Ootko sä muuten kuinka peräs? No mä koitan tulla, mut mulla on loppu... Se oli noin lovi. Mä tapoin sen jo. Missä sä meet? Jossain, kyllä sun pitäis mun nimi nähdä. Kuinka kaukana sä muuten ees olit? Mähän olisin kuollut, jos olis saattu. Mikä on Bane of Arthropods? Toi niveljalkaisten kirous, hämähäkkejä tappaa nopeampaa. No mä en tee sillä miakalla mitään. Et niin. Löydäksä? Mä oon tässä pavnilla vähän niinku, me juostiin tätä niinku ympäri. Juoksit sä tästä niinku tästä portista ulos? Joo, ja sit sen jälkeen kiersin siitä, sä oot 60 blokkia musta. Kyllä sun pitäis mun nimi nähdä, katot niinku, joo, katon nyt tänne ylöspäin, tänne pavnille päin, niin kyllä sä mun nimen näet. Hei, en saa tätä poli. Nisä. Tää saattaa olla sulle jotain... Poveriks. Mä sain poveriks povi. Nisä. Tää saattaa olla sulle jotain hyvää kamaa, tuu vaan kattomaan. Jos haluut jotain, niin saa ottaa. Taitas. Mutta sä sanoit, että suut loppu juoksu, niin tarvitseeks sä ruokaa? No, nyt mulla on täällä, mulla on 6. No, mulla on niin paljon, että mä en vanna joka tapauksessa. Mulla oli ihan sikana tota leipää. Sit käytkö taas kyykyssä, niin katsotaan missä on lähin. 40 blokkia tänne, tähän on jossain... se on tossa! Onks sulla yhtään arveita? On mulla jonkun verran, mutta ehkä me nyt tapetaan tää mies. Täällä on 2! Missä sä oot? Mä oon täällä, juokse pako. Kuoli. Älä... Tiedätkö mitä? Kerro. Mä heitin vahingossa mun akseman kitti, mä olin siellä kesken taistelun. Mä heitin mun kirveen pois ja mä tapoin sen kädellä. Eikö mä tappoin sitä kädellä? Suojaamaan vähän aikaa, mä craftaan yllätyksen. Tadään! Ei! Ei! God damn it! Mun internetti mun puhelimessa. Ihmiset, mun netti tulee mun puhelimesta. Ja mun puhelimesta loppui just akku. No. Tämmönen Hunger Games tällä kertaa. Tää oli silti ihan nice. Mä saan muuten ton skypän tuolta taustalta piippaamasta, niin...
voidaan vähän paremmin tehdä tämä lopetus. Kiitos kaikille, jotka katsotte. Toivottavasti tykkäsitte, vaikka tämä päättikin vähän tälleen näin. Mä en voinut tälle oikein mitään. Mutta jos tykkäsitte, niin muistakaa jättää tykkäys. Mä koitan ensi kerran lataa mun puhelimen vähän täydemmäksi, ettei siitä lopu netti kesken. Ei kun netti, siis akku kesken. Mutta joo, tosiaan me tavataan joskus myöhemmin, että siihen saakka se olisi moi moi. Moi.